Kaksi käsiä, toinen käsi. Tää on kaksi. Sinä sama. Ei mut tulla vaan sinä. Kaksi. Joo, ihan oikein. Onko vai ei? No nyt tää lähtee. Tää on ihan ok. Nää? Saatana. Eikö se on tän vuoro? Uudestaan. Se on tän käden vuoro. Okei. Yes, Just like that. Again. Eikö sinä? Se on vuoro vittu. Mut eikö se ole tullut kaksi? Ei. Niin tuli kaksi. Mut siinä lähtee. Niin. Again. Joo, ihan oikein.